Tervetuloa Sapikkaräätälään täällä ja nyt tulisi tällaista pientä Deutsilla lanailuvideota. Tässä ei ole hirveästi lunta tänään, voisi varmaan vetää kolallakin, mutta ajattelin näytä nyt teille, kun tämä lanaus onnistuu tällä, että laitais Deutsi kääntyhän. Lana on ilmassa jo. Pitää mennä kääntämään se. Laitas työvalo päälle. Näette sille vähän paremmin. Noni. Olispa hydraulinen lana, niin se olisi vaan mukavasti päätään vivusta, niin kääntyisi. Pitäis putsata ihan lume kunnolla pois. Laitetaan vähän ikkuna auki, niin kuuluu turvan ääni paremmin siellä. Oon kellulta päälle. Tää käsikaasu on pysyy käynnissä paremmin. Tää käydä tiellä kääntyä täällä. Sitten ne livetä päälle kans tuolla. Katso jotain skootteriin toi. Siinä. Tää kyllä vähän vetää tonne päin.
Ei tässä oikein mitään, saa työntää nuo. Käydään kääntää lana. Älä vittu lähde mihinkään. Pysähtyy siihen. Toivon mukaan. Sitä auki. Ja toinenkin. Tuo on raskas tää. Älä saatana älä. Tiellä asti oikein. Kyllä melkein kolmosella alueella. Meinaa keulia tää. Se puskee sen takia. Neliveto pois päältä ja eikö enää ole kohta ladalta tästä. Tossa kyllä vähän. Sutasee vähän. Onkohan tää hyvä jättää lana? Vaimus.
kyllä vähän ostaa. Tähän tällainen... Täällä on kyllä varovainen täältä nostaa. Väärä suunta. Jalka ylös ja laskea. Saata työntövarrennuksessa. Mihinkään suuntaan nyt pitäis vetää? Pitää vähän nostaa. Joo. Noin. Sinä liikaa. Joo, meni liikaa. Se on siinä aika hyvä. Se sinne kiinni, tuo tuonne. Tasalla tähän. Nostetaan ylös. Ei näin paljon. Alas. Jalka maahan. Pitäis olla kyllä vapaalla tää. Sitten ihan alas. Ei se mene, kun se ei ole vapaa. Meni. Tai siis käkkäri ei ollut päältä. Tai siis pois päältä. Missä varaan sen jalan varaan? Saisin nostaa vielä. Missä laske? Laskee siihen. Joo, se on hyvä. Tähän työkaluja hakee. Saa irti nää. Täällä se on. Mikä se meni? Tuo tuonne. Tämä tähän ja pyörä tämän pari kertaa, se on siinä. No eikö sä tuu ihan tästä? Mä lujastuin. Ja kuula pois täällä, ettei me hukkaa sen. Koska se muuten pääsee tippumaan, jos pyörähtää vähän, niin tippuu tuolta. Tässä on vähän joku nopeampikin syteemmin ollut tässä. Tää ei kyllä ollut tiukassa tämä puoli. Nää vaan tonne pakkihin ja ajaa vähän eteenpäin, se on sitten siinä. Se on sitten siinä. Muuten mulla olisi yksi pieni kysymys, joka tietää näistä asioista vähän enemmän kuin mä, että onko mitään haittaa, jos ajaa kellunta päällä? Koska mä oon ainakin huomannut, että se niinku... Ehkä saattais niinku ajaa
tai niinku tasaisemmin tuolla sen lannan sillä ajaa vaikka hidasteeseen. Tää video taitaa olla tässä ja se olisi nyt moro.